Tarmolta. Lähdin, koska en keksinyt mitä minä tein metsässä. PS. Vei lompakkosi. Tyhy. Tarmo! Hei! Auto täällä eksyssi täällä metsässä kauan. Auto täällä eksyssi tosi kauan. Joo, me eksyttiin silleen, että me juostiin ristiin, vaikka piti ravata rastiin ja me ei nyt yhtään tietää mihin pitäisi mennä ja Niin. tiedätkö mihin meidän pitäisi mennä? No minne teidän pitäisi? Kotiin. No tonne kotiin on kyllä hirveä matka 100 metriä. No tehän voi tehdä munkaan tänne. Onks teillä aseita? Joo, meillä on kyllä ihan tällainen, jos kelpaa. No hyvä, lähdetäänkö metsästä? Sitä. Kyllä tää näyttää ihan hyvältä. Lähdetään metsästä. Miss mä oon? Mikä tää on? Muistaakseni mulla oli musta hattu. Varmistettu. Voi ei, kaikki ovat kuolleet. Mitä tämä on? Mitä tämä on? Näyttäisi ihan siltä, että me oltais syöty joku ihminen. Ai. Lisää ihmisvihaa! Minun silmäni on turvonnut. Reiska, sä menit kyllä nyt ihan liian pitkälle. Oi joo, mä oon aina ollut tosi pitkä. Täytyy haudata ruumis. Mä en nyt ala lausumaan mitään rukousta, että vaan hallelujaa ja aamen. Nyt on aika lähteä tästä painajaisesta. Hän käveli. Ja käveli. Ja lepäsi. Ja hän jatkoi kävelyä. Ja hän ryömi. Ja hän liftasi. Pommi! Ja hän nauroi. Ja hän itki. Ja hän rakesi. Ja sitten hän nukkui. Ja hän tutki. Ja hän sai turpaan. Jopa kameramieheltä.
Ja hän käveli väärään suuntaan. Mutta mikään ei lannistanut Virtasta. Laskelmien mukaan näiden energioiden pitäisi riittää. Eikä joku tule eteen, niin nyt minun pitää kieltää, eikä energiaa enää riitä.